Pamplonan vanhassa kaupungissa reitillä edelleen. Siellä seuraava merkki. Tää on nyt sit se paikka, missä härät juoksee heinäkuussa. Täällä ihmiset heräilee töihin pikkuhiljaa aamutoimia. Tässä matkalla on nähnyt, kun koiria ulkoilutetaan ja mä näin yhden paikallisen Lhasa Apson. Se oli myöskin uros ja emännän kanssa vähän vaiheltiin kuulumisia. Täällä jatkuu tänään rankka päivä edessä 7 kilometriä ylämäkeä. Korkeusero on vaan 800 metriä, mutta silti tulee olemaan tosi raskas. Että voimia haetaan kohti jostain kahvilasta. Näillä mennään.